No niin, tervetuloa tänne 60 sekuntin pariin. Eiku 60 sekuntin pariin. Nytten kokoilemme tätä skapatidami juttua. Mitä liian? Mun pitää olla hiljaa, koska on hienot syyt. Niin, lataa. Meillä on pieni kiire. Ai niin, mä saan niitä kamman kamusta. Ei kun niin. Mä en yhtään tiedä minkälainen modi käytä. Hetkinen, tässä on ihan hirveästi ruokaa ja vettä. Otetaan tästä nää. Josta sitten. Eiks niin? Sitten keittola vessassa ottaa kans tavaraa. Meidän läskityttö Mary Jane. Miksi tuo viemäri tossa on? Tuo mattu mikäli. Otapas nyt ne tavarat. Noni, juoksi. Ani, ei tää... Juoksi joka tapauksessa. Sitten mennään tänne nopeasti. Ota se akse siitä. Noin. Otetaan sitten tästä vaimo tälleen nopeasti. Noin. Sitten mennään nopeasti hakemaan täältä. Nää. Toinen muksuista. Myrkkyjä. Myrkyt on aina hyviä. Myrkkyjä kannattaa pitää. Vettä tosta vaikka. Vettä. Että ota se vesi. Vesi on tärkeää. Noin. Vitsit. Tää ärsyttää hidasta, kun tää pitää olla tarkasti. Ota se vesi siitä. Kiitos. Mulla ei ole mitään järkevää tavaraa. Ei elä. Tää on hieman vaikea kontrolloitava. Ota tosta. Kasmack. Ei! Ei ehitty. Vitsit. Sehän meni ihan surkasti. Voi vitsit. Okay. Mikä? Niin me kuoltiin nyt, kun Ted ei päässyt mukaan. Voi vitsit. Ei mennyt hyvin. No oteta uusiksi. Hei, kun kyllä sillä, että... Otetaan isä ja poika vaan. Otetaan little boy, koska... Me olemme itsekin pieniä poikia tällä hetkellä, niin... Riekudään täällä niin leikkivästi. Niin, no niin. Lataa. Täällä smetkitti, hieno. No täällä on sinne tämmöset kaksi tärkeää tavaraa. Mun pitäisi varmaan opetella pelaamaan tätä peliä. Tää olisi ihan hyvä. Noniin. Noin. Siitä vesipullo josti ohi. Take a water bottle. No, siinä on Timi. Timi on siinä. Hyvä. Sinne tavaraa sisään. Timi. Ota sieltä vaikka toinen soppi. Juokse. Sitten tästä vähän vettä ja juomaa. Ja tuota vaikka tuo kirja. Kiitos. Hieno. Kirveskeittiöstä kyllä. Tää on ihan legitti. Yleensä kirvetä löytyy joka ikisestä keittiöstä. Oh, meilläkin aina paloo kirveskeittiössä. Voi vitsit penkki. Onko se pakko olla just siinä eessä? Ja sitten tää lamppukin on tässä. Otetaan tätä. Nopeasti ehitääks me. Ota se. Yes ehitti. Kai se mä saan hakarta. No niin, päässäs me nyt pelaamaan. Tää on vaan tämmönen modi. Jos mä niinku treenataan, että näitä ottamista.
Jaa. Nyt sinä on poskis. Niin. Jaa, se on sellainen tuossa kävensä. No mikäs tää on? No kokeillaanpas tämmönen. Mitäs tässä nyt sitten onkaan? Tappas meidät nyt. Me sitten niinku aloitetaan täältä suoraan. Ei, meiltä puuttuu käsmäski. Kaikki muutto. Elikkä noka... Anteeksi, no joka neljäs päivä annetaan niiden ruokajuoma. Okei, okay, tää on tämmönen. The Booklet of Frontsor. That's me. Drown up one runet mouse. Screw. The... Siellä on jotakin. Timmy. Timmy can do it. Timmy's best. Mä olen muuten haulikkoa kaiken luote. No niin, että Timmy sairastu. No niin, olipas hieno. No saatiin siihen tää ruokaa. Niin. Huomenna annetaan kaikille ruokaa. No ei oo mitään tavaraa nytte. No. Ei voi tehdä mitään. Eiks olekaan? Joo, kyllä tiiän. Tänä on neljäs päivä, kaikille noita. Kaikille noita. Joo, hienoa. Annetaan sille tommonen. Sun pitää mennä tonne, siellä on... Annetaan sille kartta mukaan. Ei enää mitään muuta tarvitse. Noin. Noin, siinä se on kaikki. Kyllä se takaisin pääsee. Ei se tarvitse muuta. Noin. Noin, hienoa. Timmy, joo, joo, that is fine, hienoa. Ei mitään erikoista tänään. Sitten kuudes päivä. Tässä näin. Still better than dead up there. No hienoa, että täällä ei ole ongelmia taaskaan. Siis you had no chat anymore. No varmaan kannattaa kuunnella radioa, jos kukaan ei enää puhu. Ihan fiksu idea. Ehdotan. Noniin, mitäs ne sanookaan? Osaan look for you with us. Probably listen some music. No en mä usko, että niiden puheenvuoro soittaa siellä mitään musiikkia siellä ulkona. Didn't he say where about it, but he when he was outside. He... And... Or something rusty. No hienoa, että et sanonut mitään, että sinun kädessäsi on roskaa. Metallipalasia. Otetaan se sitten irti, että et sairastu. Niin. Sinne meni meidän kirveski. No joku haluaa nyt tänne. Niin. Missä on Mary Jane? Sanottiinko siitä vielä mitään? Ei. No. After this day, there... No, text look clean. No, sitä varten meillä onkin tämä. No, ei meillä ole saippuakaan täällä. Hyvä huom. Muutos ihan hyvä. No, kyllä me voidaan myrkyttää itsemme. Ja sinä sitten päätit sairastua siellä. Toitko mitään? No kaksi vettä toi. Mitäs täällä oli? Ok, mut siellä tuota. Kiitos, että tulit takaisin. Jos toi... Kor... Vettä. Jes, saatiin äkse. Jee. Antaa sulle ruokaa, niin saat syötyä. Ja juotua. Varmaan pitäis ottaa tuo... Radioaktiivisuus. Sitten on fast little bunker vegan stinky. Okei. No, pidetään silmät ja korvat auki. Radion kautta.
Tää näyttää hirveän rumalta. Hyi. Meidän pitäisi varmaan tehdä näille jotakin. Oliko siellä mitään rikosta? Good news. Return for our arena. Expect 50 we are out here soon. Elikkä me päästään... Militeri tulee meidät hakemaan. Annetaan sulle ruokaa. Hetkinen, oliko täällä mitään? No annetaan sulle se yksi ruoka nytten. The very good look outside there. No siellä jotain, joku, siellä on Pokemon. Katsotaan taskulamppua. Katsotaan mitä, mikä Pokemon niin sieltä nyt löytyy. Joku vitsi Charizard. Niin, katsotaan mitä löytyy. There is the coming for us. Guess what? It was a dog. The bombs is dog. Yeah. Yeah, toivottavasti koira tulee takaisin. Huomioon tämän kaikille. Kaikkea. Laitetaan joku ulos. Me tarvitaan medikkitti. Löydettiin salainen ovi. No katsotaan sinne sisään. Sieltä voi löytyä jotain medkittiä. Käytännössä. Sen... Musta tuntuu, että me ei löydetty mitään. Löydettiin ase. Nice. Ensimmäisessä yössä maailmansodan ase varmaan aika surkee silloin. No annetaan kaikille juomaa ja ruokaa. Sinäkin voit mennä nyt ulos. Mitä sulle annetaan? Sä et tarvi mitään, sä menet vaan hakeen. Menet hakeen lääkkeet. Unohit sun eväs. 13 päivä. Timmy, you wake up. Joo. We don't cure it soon. Paha juttu. Mä varmaan kannattais syöttää sitä. Ei siis tälle vaan niinku... Ylipäätään niinku syötetään sitä niin. Ei se tauti parane silloin, kun ihminen saa syvä juua ja levätä. Ei se on niinku silleen. Kokeillaan muuta. Meillähän on ruokaa ihan hyvin. Ja toivottavasti mä en nyt... Oliks täällä mitään? En tiedä. En mä... Joo, ei. Meillä ei oo luoteja. Meillä on kyllä ase, mutta ei oo luote. Ihan vörttisis niinku... Harvalla on hyvin aseet ja luodit tässä. Okei. Okay. Huomenna oli kaikki ruokapäivä. Meidän koirakaveri on takaisin. Scary the door. Se raapi meidän ovea. There has been mutanted bees. On se mutatoitu. Mutantti. Okei. Okay. No annetaan sille ruokaa. Koirille annetaan tietenkään ruokaa. Niin. Se on mukava koiras. Ja Dolores ei oo takaisin. Joo. No kaikille annetaan vettä ja ruokaa. Nää. No tässä tunnassa. Otta ei. Doris tuli takaisin. Ja se ei totta kai tuonut sitä medikittiä, mitä minä niin odotin. Se on 2 vettä, 2. No... No news is good news. Ei uutisia ole hyvä uutisia. Okei. Okay. Sulle pitää antaa vähän ruokaa, koska sinä tulit juuri. No, sä voit mennä ulos katso. Sä oot muutenkin sairastunut. Joo, se ihan tärisee. Pitäisikö sille tehdä niinku pian jotain? Jee. Siellä on joitakin ukkeleita, jotka tulee vet pelastaa. Joo, hyvin menee. Annetaan sulle ruokaa, niin selviät. En tiedä minne, koska se lähtee ulos nyt. Ei, kun se lähteekin huomenna. Et saakkaan ruokaa. Haista kakka. Jee, yeah, Timmy's birthday! No se voi lukea tota kirjaa sillä aikaa. Huomennahan se menee ulos, niin sehän voi olla
Hyvä. Hieno idea. Mutta sille kirja. If you don't know this, it's going to be boys go after Apocalypse. Bazaar is deadly spider kill. Sä tappaa sillä hämääkkeen. Okei, ihan hyvä, ihan hyvä idea. Niin. Sä menet tänään ulos. Ja sulla tulee ruokat, et sä pysyt hengissä. Timmy, go up. Goodbye. Daddy on... Et vaan istuu siellä. Pysyks tuo hengissä, kun mä annan sille ruokaa? Se siis vaan... Tässä et niitä eniti, okei. Joo, mä annetaan kaikille nyt ruokaa silti. On ruokintapäivä. Armis radio again. Suggest the scouting network need find clear things of duration that are still alive. No ollaan me vielä hengissä. Annetaan pelataan korttia keskellä yötä. Hyvä idea, hyvä idea. Ehdotan. Musta tuntuu, että tämä meritseen selvii hengissä. Kun sillä antaa vaan vettä ja ruokaa joka ikinen päivä. Toki se syö aika nopeasti vähän varasta. Pancake back today very after something. Then tell us get out and follow him somewhere. Otetaan kartta mukaan, niin löydetään takaisin. Sinne ja takaisin. Joo. Minne se johti meitä? Mitä me saatiin? Aika pahan näköinen. Et ois lähtenyt mukaan. The Aztec map was always say, thanks or trust the clue. Get back home, rather just for time worry. Thank you, take alone. Yeah, saatiin ruokaa. Niin. Sulle pitää antaa koko ajan, että sä et kuolisi. Today we heard quit knock on door. We opened only for suicide. Yes. Jutvi. No katsotaan mitä siellä sisällä on. Toivottavasti se ei tee mitään pahaa. Sitten siellä on vettä. Meidän menisi katsotaan. Joo, no se lähti nyt paljon. Ja Jutvi, mut jää. Jee, me löyttiin vanhennutta soppaa. Kuinka vanha se pitää olla? Että se on vanhentunutta. Milloin Timi tulee? Timi pitää tulla. 24. päivä. Ei ole vieläkään tullut. Eikä se kuollu sinne. Viipa... Let's hope hyvin monta päivä. Noin. Rarika Street... Menti. Terri Skalenders. Wind was stand for that. Somebody shot. Mennään ampuneen haulikolla. Niin, ollaan nyt badass. Badass. Badass dog. Noni. Joo, että trettikään mennyt törres. Mä en ole edes luoteja. Me saatiin luoteja. Hyvä me. Giant Mutant Spiders. Okei. Okay. Anna sulle ruoka, kun sitä meillä on. Kylsin. No kai sieltä jotain hyödyllistä löytyy sitä radion kautta. Didi! Medkit! Hyvä poika Timi. Oo, silitetään hiuksia. Noin. Aika psykopaattiselta kuulostaa. 4! Juu, save us, Timi! Wow. Tää on ihan mahtavaa. Timi, sä oot paikan päällä. Ton. Sut parannetaan. Neskä fenssini. Noin. 24. päivä annettiin, eli 28. päiväkin annetaan. Paitsi, että... Laitetaan Teddy ulos. Noin, ja annetaan sille juomaan että vettä. Ted, go outside. Take käsmä. Voisi siellä on niitä raidereita. No, kyllä Ted pärjää. Noin. Ota kasnaamari. Noin. Ja tänään annetaan teille ruokaa ja juomaa. Noin. Hienoa. Oh no, Pancake is back, but he's deadly wounded. Some bastards was trying to catch him worse.
Ei meillä ole. Voi vitsit. Meidän koira kuoli. Ei. Dead dog. Nyt tuo kisu masentusin. Visiti kasvarse, kyllä se proppi on heit. Provalenti. We put it next shelter. Place right under the usette or fight friends. Jätto eating him, but there are something lines you don't cross. Even if the... Even if... Oh, se kuoli. Tyhmää. Open in the name of freedom, some called outside. There's soul claiming the freedom, but we... Property arvet. No, avata ovi. Katsotaan mitä tapahtuu. Toivottavasti ei pahasi. Ei kuoltu. Jee. We trailed the open door and minute who standing outside. Dark faces, rifles and naked look. Panos tennis. We are doomed, we told. The den of the pool and masked the with red. Support the red fox. We don't see that we weren't the droplet imitated that those nice young people give us two bottles of water. Also told us no fear, since the wolverines are around. We are not sure what horrors have to do with all of this, but we took the word of it. Yay! Hyvä me. Okay. Joku military juttukin. Elikkä meidät on ympäri... Joku ihme porukka on ympätöinyt meidät ja niin edespäin. Missä Timi on? Eiku siis Teddy. Teddy's gone. Vapautu defenders. Jää, meidän aks meni rikki. Syötetään ja juotetaan nää. Eiku väärä päivä. Et saa. No. Eli ei mitään tänään, huomenna saatte. 38 päivä. Noin. Nähän laihtuu täällä ihan kunnolla. Ei, oota. Pitää ottaa ruokaa, näin. Kävi, trople. Minä nyt armet, jos kuulet pyörtävästi. No tapetaan. No on meillä haulikko. Riderit alas. Tästähän tulee pitkä video. Mutta kiitos kun katsoitte, toivottavasti nautitte, minä jatkan tätä jossain vaiheessa, mutta tähän menee hyvin, niin, moikka!